jos niin toimintana on tullut läsnä puolella ja osuja on tarvitse 30 euroa, niin aloitetaan sieltä oman paikan näin Euroopan hyvä. Joo, mun nimi on Pekka Kormanen ja olen Turkijärvellä ollut 5 vuotta suurin piirtein. Minkä takia tämä jossain määrin kiinnostaa tämä, jos tämä iltana täysin selvitti esiintyy, koska nämä on muuttu melkein pelkkää pohjustusta sille, että vaihtoehto yksi suurin on enemmän tai vähemmän valittu käytettävä näiden kaikkien selvitysten jälkeen. Mutta mä haluan sanoa se, että tässä esitellään sellaisia asioita, että okei, asiantuntijat kertoo, että ei tapahdu juuri mitään, että ei ole sitä aihetta, eikä tuota aihetta, eikä tätäkään kaikkea. Mutta mä sanoisin kuitenkin kuusarvonlaisille kuitenkin tässä, että asiat on päättymään, että tilanne on kuitenkin se, niin kuin aikoinaan roomalaiset sanoivat, että keisarin vaimoon ei saa kohdistua epäilyksen varjoa. Tässä ihan samanlainen, kun puhutaan matkailun elinkeinosta, niin pienenkin vipaille siitä, että kerrotaan, että Kuusamon puhtaisiin vesi voi mahdollisesti päästä uraania, koboltia ja muuta metallia tämän näköistä. Se riittää tuomaan matkailun elinkeinon lopullisesti Kuusamon kohdalla. Se on aivan varma asia, että jotkut venäläiset ja muut vastaavat voivat maailmassa valita suuntia joka suuntaan. Ei ole tule Kuusamon sen jälkeen, kun pienikin häivä tulee siitä, että edellyttävän uraania pääsee kenttien puolipäistä vesistä. Mutta ollaan aivan varma, että se näkyy. Ja siihen katsoen joku 10 vuoden 100 työpaikkaa, josta korvintaan puolitoista kuusamalaisia ja nekin pienipaikkaisemmasta päästään. Niin se ei kyllä Kuusamon ongelmia ratkaise sillä tavalla yhtään mihinkään. Se on niin aivan naurettava esittää, että sen jälkeen on tuhottu kaikki muut mahdollisuudet tässä. Kylässä, että valita voisi ihan niin kuin haluatte, mutta kustannut on todella kaameita kaiken kaikkiaan. Tässä tietenkin toivon, että tulee kysymyksiä, mutta sitten oli rouva siinä vieressä. Minä kysyn, että oletteko huomanneet tässä arviointiselostuksessa niin virheitä sen jälkeen, kun olette jättäneet korjata meille ja antaa oikea tieto. Aittu on vielä vastaan näitä kommentteja, mitä on, että siellä on minun sähköpostiosoite ja yhteistyö, niin jos on tosiaan huomattu siellä selkeitä virheitä, ilman muuta niitä voi esittää ELY-keskukselle kommentteja, niin saman tien meille. Se on pakko myöntää, että asiantuntijat aina tuommoisiin lipsahtaa, että ei sille voi mitään, se on ihan totta. Mutta se, että ne nostaa sieltä esiin ja se, että onko ne merkityksellisiä virheitä, niin ilman muuta semmoisia kannattaa nostaa sieltä esiin. Joo, näin kehitys meidän jankalainen, mutta puheenvuoroja on monta kertaa ollut pystyssä, että aika hassuko, jos tämä joku jää pois, mutta niin on onnistunut. Haluaisin kysyä kannatustyöltä, kun siinä oli siinä arviointiohjelmassa silloin aikana hyvin selkeästi tuotiin esiin se, että ei ole taloudellisesti kannattavaa ottaa vain yhtä louhosaluetta käyttöön, vaan puhutaan sekä Ilmasuon että Rukan alueesta niin kuin kokonaisuutena, että se on joko tai. Ja sitten toinen asia, mikä haluaisin kysyä, että päteekö tämä edelleen ja sitten siihen liittyen, kun kuitenkin puhutaan taloudellisesti merkittävistä päätöksistä, niin onko nämä rikastamaversiot 2 ja 3 oikeasti vaihtoehtoja, koska ihan jokainen ymmärtää, että kustannukset nousee aika huikeasti näiden kuljetusmatkojen mukana. Et onko ne teoreettisia vaihtoehtoja vai onko ne oikeasti taloudellisesti järkeviä mahdollisuuksia? Voi se eteläinen luovutusalue on selvästi, että kyllä se on, että se ei ole joko tai. Että se pohjoinen on se tärkeä. Se ei ole eteläinen ja pohjoinen. Eli se on muuttunut sitä arviointiohjelmaa? Tästä ei ole tehty, mutta se on se paljon tärkeä, kun on tulta arviointiohjelmaa siellä pohjoisessa. Se ei ole tehty, että on pohjoisessa, se voi olla pelkästään pohjoisessa. Entäpä sitten tämä toinen kysymys? Jaa, miksi toinen? Toinen kysymys kuuluu, että koska jokainen ymmärtää, että jos rikastamo on 30 louhuttamassa paikasta, niin kustannukset kasvaa, niin onko ne oikeasti mahdollisia tämmöisessä taloudellisessa yhtälössä yhdistää tähän juomattoman kaivuksen kalustamiseen?
Joo, se on näin, että tässä ollaan nyt katsomassa tätä vaihtoehtoja ja sitten ollaan muuttelemassa teitä, mikä on niin kuusamalla. Kysymys oli siis, että kun sinne sedimenttiin menee näitä metalleja, niin ne sieltä voi joutua uudestaan kiertoon. Ja se on ihan totta. Sinne kiintoaineen mukana olevat metallit sedimentoituu sinne pohjalle ja jää sinne. Mutta sitten on monia biologisia prosesseja ja myös ne pohjan olosuhteet vaikuttaa siitä, että saattaa sieltä lähteä uudestaan metalleja liikkoiseen muotoon, jolloin ne voisi olla sitten eliöstä käytettävissä. Ne lähivesistöjen sedimentit on aika tämmöisiä humuspitoisia ja hyvin vesipitoisia, eli se on semmoista löyhää karikepitoista sedimenttiä. Ja humusaineet on semmoisia, mihin metallit sitoutuu hyvin helposti ja aika tiukasti kiinni. Toinen asia, mikä siellä vaikuttaa, on, että jos
siellä on jostain syystä hapitoisuus laskee hyvin paljon, niin silloin metallit voi helpommin tulla liukoseen muotoon ja se biologinen tietoa. Tällä hetkellä näyttää siltä, että kun on aika matalina vesistöt, niin siellä ei ole kauheasti sellaisia vastaanottavia vesistöjä, missä happitilanne olisi huono pohjalla. Joten sen takia on aika todennäköistä, että sieltä ei ainakaan mitenkään hirveästi lähde niitä metalleja uudestaan kiertoon. Mutta se on riski, mikä pitää sitten katsoa, ja usein tällaisessa tilanteessa tehdään riskiarviointia sitten. Mitäs kun sieltä on radioaktiivisuus, se on suurta ja merkittävä jäte, koska se radioaktiivisuus ylittää kyseisen yleisenä näkyvyyksellisyystasona pidetyn 1000 merkkeellä tai kilon tai tämä suora sinulla on ihan oikeassa. Niistä virheistä, kyllä kai me kaikki tiedämme, että Kitkajoki ei ala Keltingistä eikä Rävästä. Kyllä se alkaa, Kitkajoki alkaa Kitkajärvestä, siitä se Kiveskoskesta lähtee liikkeelle. On se aika perustavaa laatua oleva virhe. Tässähän on hyvin pitkälle kiinni puhtaista vesistä ja Kitka on tämä yksi helmi siinä. Sitten mitä siellä kalapuolella näkyy, niin kyllä tuo Kilpijärven, Kilpivaaran Mikkokin tietää, kun on syntynyt siellä Kurtinjärven rannalla, että eihän siellä nyt kuhaa ole. Ja nyt se piti Yvasta lukea, että Kurtinjärvessä ei ole kuhaa. No sitten täällä oli koekalastajat, ne sai Kurtijärvestä 15 muikkua ja sitten ne sai tästä vaihtoehto kolmosesta, ne sai 5 muikkua, mutta sitten oli tutkimustulos, että ne 5 muikkua oli isompia kuin ne 15 muikkua. Ja siinä sitä nyt alkaa siis onkin. Voidaan jatkaa tätä. Kato, tuli yksi aihe, mistä voitaisiin keskustella, eli tämä liittyisi tämä jatko. Koska ei taas paljon järkevämpi, kun mentäisiin niin kuin tämä, koska hän otti tämän Kitkajoen ja sen, että mistä mikäkin alkaa ja mihin päättyy. Täällä on hyvin paljon kysyttävää. Täällä on monta kertaa ollut keskussa, niin meillä mennään sinne, kun nyt on Lassen vuoro, sitten alkaa täältä alkupaikana ja lähtee tuonne ja päättyy niin paljon jossakin välissä. Kiitoksia puheenjohtaja. Kysymys mieleen. Kilpo esitteli sitä pohjoisaluetta Juomasuolla. Vaihtoehto ykkösen aluspiiriä, jos pohjinta-aluetta ja vaihtoehto ykköstä siinä, jos on mahdollista saada se kartta sinne paikalle, niin esittäisin siihen liittyvän kysymyksen. Täällä sivulla 10, jos teillä on nämä tiivistelmäpaperit esillä, niin tämä kuva 7 tässä tiivistelmäpaperissa. Joo. Kiitoksia. Siinä on piirretty, että kaivospiirin raja. Voitko Ilpo sanoa, mikä on tämä kaivospiirin numero? En osaa sanoa, että ei ole. Tässä on kaivospiiri, jolla ei ole siis numeroa. Kysyn seuraavan kysymyksen. Onko tällaista kaivospiiriä olemassa? Onko tätä olemassa? Vastaan. Minä voin vastata siihen. Tekemäinen Oyn vanhempi geologia
magneettisotutkimuksissa täällä. Kaivospiiri ei ole tämän muotoinen tällä hetkellä, siellä on vanhat Outokummun. Paikalla on vanhat Outokummun kaivospiirinumero, en muista muuttua sitten. Tuomas on Hammaslamme ja Pohjois-Maiden alueella. Ja nämä rajat, mitä tässä näkyy, ovat suunnitellut rajat tulevan kaivoksen, mahdollisen kaivoksen kaivospiirin ajoiksi. Kiitoksia. Kysyn kolmannen kysymyksen. Miksi tällaista tietoa ei ole tähän hyvään piirretty, jos oli tarkoitus olla avoin meille kuusamolaisille, joksi itsekin laskit itsekin? Neljäs kysymys. Milloin tämä kuvan mukainen kaivospiiri on tulossa tähän? Jos kerta tässä suunnitellaan ja me annetaan lausuntoja tällaisen kaivospiirin toiminnasta, jota ei ole olemassakaan. Niin, tämä on vielä alkuvaiheessa. Tästä kaivoksesta ei ole tehty, tästä hankkeesta ei ole tehty päätöstä, eikä tästä mikään prosessi, että minne se rikastumo tulee. Se ei ole vielä. Onko päätöstä? Jatkaa vähän tähän vastaukseen vielä sitä, että tuolle alueelle on haettu valtauksia vanhan kaivoslain mukaisesti sekä uuden kaivoslain mukaisia malminetsintälupia. Nämä luvat on edelleen käsittelyssä turvallisuus- ja kemikaalivirastossa. Jo sitten kun saadaan viralliset malminetsintä- ja valtausluvat alueelle, voidaan jatkaa tutkimuksia ja edetä sitten kaivoslupaan. Hienoa, kiitos. Tämä vastaus aiheuttaa jatkokysymyksen. Siellä näytit ja kairauskarttoja, jotka oli tehty siis tällä alueelle, jolla ei ole valtauslupia, ei malminetsintä lupaa, eikä näin laajuista kaivospiirin lupaa. Millä luvilla on nyt sitten siellä kairattu ne 50 kilometriä reikää? Suuri osa reikistä on kairattu voimassa olevien kaivospiirien alueella. Siellä on myös vanhempia aikoinaan ETK ja Outokummun tekemiä reikiä, jolloin siellä on ollut asianmukaiset valtaukset. Sen lisäksi nyt täällä on muutamia uudempia reikien kaivospiirin ulkopuolella ja hakualueella kairattu. Uraanin vyöhykkeellä maanomistajan lupa ei riitä. Kiitoksia. Ja nämä minun kysymykset oli tässä. Kiitos. Kiitoksia Lasse. Nyt puretaan täältä päästä, koska täällä on ollut monta kertaa ja pitkään pyydyssä ensimmäisenä. Joo, kiitoksia. Niin kuulisin. Minä olen Saatio-Erikki Oulusta, ja ajattelin tässä, olen käynyt jo konsulttiyhtiön kanssa sitä sähköpostia keskustelua, mutta ajattelin tuoda niin muillekin pikkusen tietoa johtopäätöksiä, mikä kuulin pikkusen pisti silmään tässä heidän kappaleessa 9. Minulla on kaksi sitaattia tässä, mitkä liittyy matkailualueen imagolle, siis poroholintaan. Eli tässä suosittaisi, tätä on pikkuinen lyhentynyt, niin joka tapauksessa sisäänsä summa. Itselleni loikitalue ja pohjoisessa luki sitten viikolla, että näkyisivät kukalta. Ja sitten imago voi vaikuttaa pelkkä kaivoksen olemassaoloon. Sitten lopuksi tässä yhteenvedossa, ja tämä toistuu hyvin säännönmukaisesti näistä eri kappaleiden välillä. Lopuksi todeta, että toimintojen ei arvioida muuttuvan rukaan maisemakuvaa silmään, että muutoksella olisi alueen vetovoima, mutta matkailun näkökulmasta merkittävästi alentuva vaikutus. Sitten porohoitoon mainitaan useita. Porokolarit mahdollisesti lisääntyy laidunalueet, puuttuu porojen laidunnusalueilla vaikeutuu,
porojen vasoiminen joukossa on voinut olla laittua ynnä muuta. Sitten yhteenvetossa todetaan, että kaivostoiminnan käynnistäminen alueella tuo poroelinkeinon harjoittamisen muutoksia, mutta todennäköisesti, että porot sopeutuu uuteen elinympäristöön. Mä kysyisin, että konsultilta kaivosyhtiöltä, että mihin nämä edellä mainitut useissa johtopäätöksissä säännönmukaisesti esityvät mun mielestä perustelemattomat arviot perustuu. Ja sitten nämä mun mielestä hyvin keskeisiä vaikutuksia, joita luodaan ihmisille mun mielestä aika tavalla perustelemattomasti hyvin merkittävistä vaikutuksista kuvaa, mitä ei millään lailla näissä johtopäätöksissä perusteltu. Ja kysymyksessä on vaikutukset elinkeinoon liittyisiin, kuten mainittu esimerkiksi porohoitoon. Tarkkainen vastaan. Toimiko tämä? Joo, kyllä toimii. Tästä matkailuosuudesta tuli aikaisemmin tässä Mika Flöhinen kysymys, eli me näytin teille sitä matkailuyritysten palautetta. Ja siellähän todettiin, että matkailuyritykset oli sitä mieltä, että tulee vaikuttaa matkailuimagoja, tulee vaikuttaa matkailuelinkeinoon. Se, että on lopulta päädytty tähän, mitä siinä arvioinnissa on sanottu, niin se perustuu siihen, että katsottiin näitä maisemavaikutuksia ja todettiin sitä imagovaikutuksista, että sitä ei pystytä arvioimaan. Ja niin kuin aikaisemmin kerroin, että tämä on sellainen asia, mitä seurataan muualla. Muissa kohteissa, että miten siellä asiat kehittyy ja mitä siellä tapahtuu. Et sen takia on päädytty siihen, että ymmärretään hyvin, että tämä matkailuyrityksissä aiheuttaa pelkoa ja koetaan uhkana. Se on täysin ymmärrettävää. Ja se sosiaalisessa vaikutuksessa näkyy siinä, että katsotaan, että sosiaaliset vaikutukset on merkittävä. Mutta se varsinainen vaikutus siihen matkailuun, niin me ei voida yksi yhteen ottaa sillä tavalla, että se suoraan todettaisiin, että se vaikuttaa sinne matkailuelinkeinoon, vaan että se on asia, jota täytyy seurata ja arvioida sitten ajankohtaan, että mitä se voisi olla. Missä vaiheessa arvioidaan, että laitosammatut pystyvät? Kerroin silloin aikaisemmin jo, että näitä seurataan muualla Suomessa, ja niistä on selityksiä tuloilla ja osittain tehtäviin, että minkälaisia ne muissa on ollut. Ja ilman muuta se, että sitten jos suunnittelussa tehdään näitä suunnitelmia ja selvityksiä, niin samanaikaisesti seurataan näitä kuntatapauksia ja niistä yritetään katsoa sitten, miten se voisi olla tärkeää. Sitä porotaloudesta sitten puolestaan. Laitoinkin Erkille siitä linkin ympäristövaikutusten arvioiden oppaaseen, johon porotaloudella tehty. Ja siellä on koottuna esimerkiksi tapauksia muilta kaivosyhtiöistä, että miten porot on käyttäytynyt. Miksi juuri tällä alueella ei ole Kittilä? Joo, no siinä oli viittaus nimenomaan siihen, että siinä oli muitakin Kittilä. Mutta että en tiedä sitten, onko minkälaisia ne kuusamoporot sitten ajatusmaailmaltaan on, mutta nämä on käytännössä sitten semmoista asiaa, mikä on seurattava ja korvattava sen mukaisesti, mitä vahinkoa voi tapahtua. Kiitos. Nyt mennään siinä järjestä. Ensin tulee täältä Ruutupaitanen herra, sitten sieltä seuraava Mika, Sinipaitanen, Läri ja sen jälkeen tullaan tähän keskelle takaisin. Ruutupaitanen herra on Jokka-yhtiö ja Posiometriomista Jesuvalta. Ja tässä muutamia asioita paljonkin on mielessä, mutta tekninen yksityiskohta ei ole räjäytykseen. En tiedä, onko teillä räjäytyksiä jotain panostia lupakirjaa kenelläkään. On hieno. Minullakin on. Se kävi 10 vuoden ajan täytyy kerrata, se kävi viime vuonna kertaamassa. Ja meidän opettaja, ylipanostaja, eläkkeelle jäi herra jo sanoi, että luonnonsuojelijat tietävät, minkälaiset nämä typpipäästöt näistä meidän käyttämistä aineista. Yhtään kaivosta ei ole Suomessa. Eli kun 1 kilo pamahtaa ammoniumnitraattia tai vastaavaa ainetta, niin 1000 litraa tulee sitten typpikaasuja ja muita yhdisteitä. Teidän tapauksessa semmoinen 150 tonnia vuodessa me jäämme erilaisia elokia aineita. Ja sitä voi vertaa, että jos jokainen kynnyllekkelmä kuusamolainen ottaa 40 kiloa apulaisenkin muettiin kaikaloon, niin tyhjentää se joko lampeen tai jonkun luolle, niin samanlainen määrä ainetta pamahtelee ilmaan. No, onnistelee meidän naapuripitäjän
ihmisenä teitä, että teillä on sienoja maan aarteita, jopa arvokkaita maametalleja, ei puhuta paljonkaan, on uraania ja kultaa ja polttia. Tehkää mitä haluatte niitä. Mutta vaihtoehto 2 ja 3 koskee meitä aika paljon. Jos ajattelee, että teillä on vaikka 100 hehtaarin sikatila, siellä sikojen perästä tulee aineesta, niin koko ajan sen kärryy, kiilotte tonttien rajalle, kiilotte naapurille, niin kun vaihtoehto 2 varsinkin on, niin meillä on sanomista aika paljon siihen, että me juomavieet otetaan ja muut, niin ei me Lapin nuijamiehet, ei me kuunnella hiljaa, että jos meidän lähteet tilataan tässä tällä tavalla. Ja että kyllä me niin meteisistä nostetaan, ja kun Lapeliassa ihan valtakunnan tasolla ja kansainvälisesti mediakentällä Lapissa, joka mielellään tuolta käsittelee kuusamolaista itsekkyyttä ja ahneutta täällä, millä me ollaan kaikki kiinteistöverot Kuusamon puolelle, ja sitten peräreikä on Taavia. Minun on pakko puuttua Jyvässä lukuun 9.2.1, kuten etsin toteutumiskelpoisuus. Prosessit ovat yksinkertaisia, tunnettuja esimerkiksi tavanomaisia. Hanke vastaavalla on myös Suomessa ja Ruotsissa samaa tekniikkaa ja prosessia käyttäviä kaivoshankkeita ja pidetään teknisesti toteutumiskelpoisena. Niin kuin sanottiin, tämä vesien hallinta täytyy olla must. Mutta eihän se ole. Onko eriostot tai asiantuntijat ottanut huomioon tutustu hanke vastaavan muihin kaivoksiin ja rikastamoihin? Voin antaa ihan esimerkkiä Orivedellä, jossa teillä on Rakonnan kultakaivos. Yksi järvi on kokonaan kuollut, Alajalkajärvi on täällä kadmiumia ja 5 kertaa isompi Teräjärvi on kuolemassa. Onko tämä sitä vesiosaamista, mistä Rakon mainitsee? Ja sitten myös Rahmalan rikastamo, joka on pieni, kun täällä Kuusamo on suunniteltu 200 000 tonnia malmia vuodessa. Suomen luonnonsuojeluliiton Pirkanmaan luonnonsuojelupiiri ry on tehnyt Länsi- ja Sääsuomen aluevirastoon huomautuksen tai muistutuksen Rahmalan rikastamon ympäristöluvan lupamääräyksen tarkistamisesta ympäristölupaliitoksen selvityksistä. Tässä on pitkä sepustus, rikastamo vedet johdetaan poikkeuksetta säännöllisesti koko ajan vesistöihin. Lähes 1000 kiloa suuhpattia on ollut koverojaan pitkin vesistöihin. Ja ilmeisesti pieni määrä rikastunut merkeisiä kuvattu takaisin altaan, mutta määrää ei kerrota. Sitten lisäksi pölystä. Pölypilvet rikastiseksi altaan, koska se on niin hienojakoista, ovat pahoja. Stormin kyläkeskuksen asukkaat ovat siitä valittaneet. Altaat pölyvät, jos saa pölyvät, on vastuullinen sekä rikastuneen valmiuksia pölyn estämiseen. 70% rikastusjehto pölystä on hiukkasvuotta niin kieltä, että se voi päätyä hengityksen paljon keuhkoihin. Ja erityisen haaste pölystä on karsinveljien arseeni, jota myös Kuusamon on 29 200 grammaa tonnissa. Onko se jotain kysymystä? On kysymys, että onko ely-keskukset meidän asiantuntijat ottaneet huomioon, kuinka Rakon hoitaa Suomessa jo olevissa olevia kaivoksia ja näitä rikastuja. Mielestäni ely-keskuksen osalta, että ne valvotaan tietenkin omia kaivoksia, jotka on pois Pohjanmaan ely-keskuksen alueella. Ja siltä on appia myöskin muista olemassa olevista. Kyllä, näkin, että siellä on paljon pientä jatkuvasti kaivosvaloja, mm-hmm. Ja kaivia. Me seurataan kyllä valvotaan siltä onkin, mutta on sanottu, että me ei valvota omia kaivoksia. Meillä on omat sitten seuraavaksi, joka on napakka kysymys. Joo, kiitos puheenjohtaja Matkios. Tähän karttaan nyt siinä, mikä yleensäkin ottaa ihan rampollinen. Kyllä nuhteita näin epäselviä karttoja, ettei nyt saa selvää. Tuosta puhutte esimerkiksi Hangaslammin louhoksi yläpuolta tuo Hangaslampi. Sitten tuosta Juomaslon louhoksen ja Hangaslammin välissä menee Hangaspuro, joka laskee suoraan Kitkajokeen.
miten olette arvioineet tuossa mahdollisen Pohjasvaaran louhoksen, Hangasalmen louhoksen, niin soitovedet ja pölyt pääsivät Hangaslampeen, Juomason louhoksesta, tulevatko nyt saastuneet soitovedet Juomason louhokselta, niin tuohon Hangaspuroon. Sieltä on mitattu merkittäviä pitoisuuksia, radiologisia aineita, radioaktiivista säteilyä, uraania, ja se laskee suoraan Pitkäjokeen. Ja mahdollisessa onnettomuustilanteessa tuo on se suori reitti Pitkäjokeen mahdollisesta saasteesta pölystä. Ja sitten kritiikkinä siinä, että ELY on sallinut tämmöisen prosessin, että radiologinen perustilaselvitys ei ole osana hyvää, koska esimerkiksi kun täällä Ramboli pokkana esittää, että kaivoshankkeella ei ole terveysvaikutuksia, niin silloinhan juuri Juomasoon, Pohjasvaaran, Hangaslammen avolouhoksen, Rukan Sivakkaharjun avolouhoksen, verotuksen louhoksen säteily ja ennen kaikkea raadokaasun päästöt, jotka kulkeutuu tuuliolosuhteiden mukaisesti Säkkilä, täällä Juomasuulla, niin Säkkilän ja Juuman, Vallungin ja Käylän kyliin. Ja niiden hajoamistuote on polonium partikkeli näkymätöntä ainetta. Ja tätä ei ollenkaan käsitelty, ei ole käsitelty työntekijöiden säteilyturvallisuutta, heidän riskejään. Ja sitten koko ajan korostan sitä, että täällä Tina Solatie istuu todennäköisesti kaivosyhtiön konsultin roolissa, koska he on tilanne, Rakon on tilannut Stukistavin tämän radiologisen perustilaselvityksen. Ja Stukki toimii siis kaksoisroolissa, on asiantuntijaviranomainen, mutta myös tämmöinen konsulttitoimisto, ja täällähän istuu konsulttina. Ja Säteilyturvakeskus nimensä mukaisesti juridisesti on poliittisesti päätetty, että he saavat kommentoida vain säteilyturvallisuutta, he eivät saa kommentoida uraanin myrkyllisyyttä, eivätkä he ole tähän myöskään Rambol eikä Stukki, niin käsitelleet uraanin myrkyllisyyttä tässä pohjavesiin ja vesistöihin, Hangaspuroon, Pitkäjokeen ja muun. Eikä tämä on koko ajan harhaanjohtava prosessi ongelmien, terveysriskien, päästöjen suhteen. Ja tätä tapahtuu valitettavasti 2000-luvun suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja tämä Stukin ja GTK:n kaksoisrooli tulee yhteiskunnan purkaa. Ja Stukki, kun sanoo, että Stukki valvoi myös Talvivaaran niin sanottua kipsakka-allasta, missä uraanimyrky meni vesistöihin. Elikkä ottakaa huomioon, minkälaisia toimijoita täällä kommentoi valvomista. Toki Mika on ihan oikeassa, että me tehdään tämä radiologinen perustilaselvitys palveluna, mutta nyt on menossa lakiesitys, että me tehtäisiin tämän tulevaisuudessa kaivosten valvontaviranomaistyönä, että toivottavasti se menee sitten läpi. Ja täällä olen asiantuntijan roolissa. Kenen? Kuka maksaa? Kuka maksaa? Säteilyturvakeskus maksaa. Kuka kutsui sinut? Minä. ELY on kutsumana, että me ei osallistuta kaivosyhtiön järjestämiin tilaisuuksiin. Ketkä teidän toimihenkilöistä tekee tämän konsulttitoimen Juomasuudella? Teetkö sinäkin konsulttitoimen myös Juomasuudella? Me tehdään palvelunaan tämä perustilaselvitys, tehdään syötetään myös. Eli ketkä sinä esteellinen jäävi kommentoimaan sinut taloudellisessa suhteessa kaivosyhtiön? Tai määräyksiä, että tämä kemiallinen myrkyllisyys, että sitä ei huomioitaisi, että toki me huomioidaan myös se. Että teillä ei ole siinä toimivaltaa. Mika mennään eteenpäin, tuolla on niin paljon puheenvuoroja. Ole hyvä, ja sen jälkeen tarjoitteisiin. Sitten tullaan keskustelua, ja sitten mennään leikkaan. Nimi on Juha Korhonen, ja minä asun tuossa about 2,5 kilometriä tuosta nykyisestä niin sanotusta koelouhoksesta, ja tässä on vähän, sen takia mä aikaisemmin sanoin, että on hyvä miten viestillä jäsen, koska tämä on kieltämättä vähän tuolla meidän perällä ihmetyttä, niin menemään tämä teidän vesistöarvio. Tämä sanotaanko suoraan, niin aika ihmetyttä, mutta luetaanpa tästä menemään hiukan, eli YVA sivu 244. Vesistössä pääosa kiintoaineista sitoutuu metallikierrettyä sedimentoviin kautta pohjasedimenttiin ja et cetera, karkeasti arvio 79%.
Sitten kuitenkin lukee tässä samassa. Mikäli kyseessä ei ole selkeästi lyhytliittymäinen läpivirtausjärvi. Ja kun te koko yvan läpi, vesistövaivaisuuden läpi, kiistatte kaikki vaikutus kitkajoki. Eli se on ihan niin kuin mantran omainen toisto. Ei vaikutuksia kitkajokeen, ei vaikutuksia kitkajokeen. Samassa niin sivulla 129. Ympäristöhallinnon herttakietokannan mukaan Kurtijärvi on luokiteltaan pintavesityypiltään hyvin lyhytliittymäinen järvi. Ja Kurtijärven jälkeen on Kitkajoki. Keltinki on Kitkajoen lahti, suvanto. Tällä hetkelläkin me eletään tammikuun 8. päivää. Keltingissä on niin kovaa virtaus, että minä voisi tulla ylikäveen. Ja Kitkajoki ei mene missään vaiheessa Räväjärven läpi. Kitkajoki ei tee tämmöistä, nakkaa pumerangin ja pyörähän Räväjärvestä takaisin. Kitkajoki alkaa Kiveskoskessa, Keltinki on osa Kitkajokea. Ja ennen Kitkajokea meillä on pohjaslampi, aikoinaan alimman ja ylimmäinen välilampi. Keskisyvyys on alle metrin. Veden viipymä on molemmissa korkeintaan luokkia viikko. Ja missään nimessä ei voi puhua kuukausista. Ja Kurtijärvikin on hyvin lyhytliittymäinen järvi. Eli ette ole kuitenkaan missään vaiheessa halunnut pudottaa tai yvaa kiinni. Tämä on ihan selkeä niin kuin virhe. Tällä on kieltämättä vähän hymyytyminen. Mutta sitten varsinainen kysymys koskee, koska te olette täällä sivulla 243 lukee kaivosalueiden hulevesien laadun arviointi perustuu Juomasuon koelouhoksen veden tutkimukseen. Eli vaikka te puhutte läpi tämän yvan sedimentaatiosta, laimentumisesta, kaikesta näistä, niin te otatte hulevesien laadun 20 vuotta seisseestä vedestä, jossa kaikki tiedetään, että 20 vuotta seissyt vesi, silloin tapahtunut laadusta sedimentaatio. Type haihtuminen ilmaan. Ja kun sitten monessa kohtaa viittat esimerkiksi Geologisen tutkimuskeskuksen raporttiin numero 199, jota sitten kun tätä lueskelee menemään, niin täältä löytyy esimerkiksi hienoja kaavoja, millä voidaan typpejä laskea. Nämä on varmaan teille tuttuja. Niin minkä takia nämä ei ole kelvannut teidän kaavoiksi, esimerkiksi typelaskua? Vaan se on pitänyt ottaa sitä nimenomaan sitä 20 vuotta seisseestä vedestä. Jos mä kommentoisin tuohon tyyppiasiaan. Ei, mutta nimenomaan. Voisin kertoa, että miten se on arvioitu. Eli siis se tyyppimäärä, mitä sieltä kaivoksesta tulee, niin se on arvioitu muiden kaivosten tyyppipäästöjen perusteella, että siinä ei ole käytetty sitä Juomasuon kolmosvettä. Ja samaten kiintoainekuormitus on arvioitu muiden vastaavien kaivoksien kuormituksen perusteella. Siinä ei ole käytetty sitä. No, mitä voitte käyttää tuota koelouhoksen vettä muihin hulevesiin? Siis se on ollut paras arvio metallipitoisuuksien osalta. Vaikka se on nyt 20 vuotta seissyt ja sedimentoitu. Onko se pinnassa vai käytännössä se väkevöity? Onko se pinnasta vai pohjasta mitattu? Siellä on mitattu sekä pinnasta että pohjasta. Voinko antaa ja siellä on otettu niin kuin aina se suurin pitoisuus. Voitko antaa tietoa? Kun sitä tästä yvästä ei löydy, niin voitte toimittaa tiedot, että mitkä ne mittaustulokset olivat. Mitkä ne mittaustulokset olivat? Voidaan toimittaa. Koska tässä muuten, koska te mainitsitte muuten Kurtijärven kohdalta esimerkiksi tämän, että mineraaliravinne suhteen mukaan vesistö olisi typpirajoitteinen tai yhteisrajoitteinen. Ja kumminkin te kiistätte koko ajan vaikutukset siihen. Ei olla kiistetty vaikutuksia, vaan sanotaan, että se rehevöitymisvaikutus riippuu siitä, että onko se typpirajoitteinen vai yhteisrajoitteinen, mutta jos ei ole riittävästi tietoa tai tuloksia, kuten näistä pikkujärvistä ei ole, koska sieltä ei ole kuin kaksi näytöstä, niin ei varmuudella voida sanoa, että mikä se rajoitteistotilanne siellä on. Eli että voi varmuudella sitä sanoa. Hyvä, kiitos kysymyksestä. Minulla on seuraavaksi Jari T. Sen jälkeen tullaan tähän keskelle. Kolme henkilöä. Ja Ape käydään tässä ja sitten mennään Lehtoon. Joo, mä oon Jari Natunen ja mä oon biokemisti ja mä oon näitä kaivosasioita tässä huolestuneena kansalaisena jokin aikaa opiskellut.
Ja esimerkiksi niin kuin Raahen kultakaivos ja Kittilän kultakaivos on sellaisia esimerkkejä, joissa on samanlainen prosessi on tässä kaivoksessa. Ja sitten te sanotte, että te olette ottanut näistä kaivoksista niitä tietoja ilmeisesti, minkä perusteella näitä pitoisuuksia. Joo, siinä on se iso taulukko, missä on joo, eri jo. Kaivoksia. Niin, niin onko ne toteutuneita tietoja? Oikein siinä taulukossa lukee, että ne on näiden hyvässä esittämät toiveet. Niin kuin Raahe ja Kittilä, niin kuin niiden toiveet, että 50 milligrammaa sulfaattia litrassa. Niin oletko perehtynyt siihen, että mikä on Raahen kultakaivoksen oikea sulfaattipitoisuus? Onko kukaan perehtynyt mihinkään oikeaan kaivosprosessiin, joka käyttää inkoprosessia niin kuin kullanrikastuksessa ja sen vesipitoisuutta? Voiko kukaan sanoa, että on perehtynyt? Voit sen verran sanoa, että ollaan perehdytty tehdään Kittilän kaivoksen ympäristökaivoksen. Ja mikä on Kittilän kaivoksen veden sulfaattipitoisuus? Kerro. Tällä hetkellä. Tällä hetkellä päästä veden. Onko se 100 milligrammaa niin kuin sieltä teidän taulukossa lukee? Siellä ei ole sulfaatille rajaa olemassa. Siellä on sulfaattipitoisuudet ovat yli useamman tuhannen kohtaa. Niin, useita grammoja. Ja te sanotte, että ne on 100 milligrammaa tai 10 milligrammaa. Siellä on laskettu sulfaattikuormitusta eri arvoilla ja isoimmat arvot on 1000 milligrammaa litrassa. Mutta ei 8000 niin kuin Kittilä. Ja niin kuin tämä prosessi, että se pitäisi olla oikea kaivosprosessi, niin kuin Raahessa ja Kittilässä. Ja inkoprosessi, niin tuottaa sulfaattia, niin kuin tiedät. Niin jos pistää 500 000 tonnia syanidia, niin paljonko tulee sulfaattia? Siinä on yksi mooli syanidia ja tulee yksi mooli sulfaattia. Eikö niin, että sitä tulee enemmän sitä sulfaattia kuin mitä sitä syanidia laitettiin massaan? Ja jos se puhdistetaan kerran kolmessa vuodessa, niin mitä on mahdollista, että siellä on 100 milligrammaa litrassa? Kertokaa, että mitkä on sen inkoprosessin tuottanut sulfaatin ja syanidin määrä. Kun te olette teidän on pakko olla laskenut, niin kertokaa. Se on alle 500 000 perustus. Varmaan paras henkilö tähän voisi vastaamaan kaasot ja tuolle kestäköisyys, kun sen myös vesissä voi olla inkoprosessi. Että voidaanko tämä kysymys alas vastata? Teidän pitää osata tämä asia ja teidän pitää pystyä se kertoa sillä. Tämä on hyvin yksinkertainen yhtälö, että kun tulee tonnit syanidia, niin eikö ole niin, että tulee enemmän kuin tonni sulfaattia? Se reaktio yhtälö on. I'm sorry, but I didn't understand. I'm not sure that I understood the question, but my name is Tosho Kilingola. I'm the environmental manager for Dragon Valley. Regarding the inco process, it's true that sulfur dioxide is used to oxidize cyanide in the inco process, and that results in sulfate to the water. Usually, the processed water is recycled, including the sulfate that's going to be in as a result in that water. And the remainder of the water, there's always a discharge. It's never 100% recycling. In the Sahidin case, it's over 90%. And the remainder will actually be a discharge. And the sulfate discharge, as far as I know, has been included in the environmental assessment. And the exact numbers and concentrations is something that we can only assess today. And what we have, or what the Ramel have done, is to make a work case assessment. And what we think is that in any case, the discharge will be less than what's presented in the EIA report. So if you have one mole of cyanide and you get one mole of sulfate, täällä on oikea kaivosprosessi on Raahessa ja siellä tulee grammoja ja Kittilässä tulee grammoja ja sitten paperissa lukee 10 milligrammoja.
Tällä hetkellä Suomessa on sulfonosilver kaivoshanke ainut, jossa on sulfaatti raja ympäristöluvassa. Ja tämä on varmaan tulee olemaan jatkossakin trendi, että kaivosyhtiöillä on sulfaatille huomattavasti tiukemmat rajat kuin mitä esimerkiksi tai tulee olemaan rajat ja ne tulee olemaan tiukkoja. Ja kaivosyhtiöt joutuu tekemään sulfaatin poiston toimenpiteitä ja niin kuin Jakon on nyt sanonut, he tulee tekemään vesien puhdistuksen Suomen lakien mukaisesti. Voi silti esittää vääriä arvoja julkisesti näyttelijäohjelmassa paperissa, että pitoisuutta on erillinen luottaa. Minä väitän, että se on silloin vääristettyä tietoa tämän näkökulmasta. Tuodaan julkisesti esille. Tässä on laskettu ja esitetty, että millä pitoisuuksilla kaivosyhtiö tulee suorittaa vesistöjä. Eli niihin pitoisuuksista rajoihin on päässä, jotta toimintaa voidaan käynnistää. Se ei ole sen prosessin mukaan, mitä se on kuvattu, mutta minulla on sulle kysymys kanssa. Et kun sä oot Kolarista ja Hannukaisen perehtynyt, niin siellä Hannukaisessa se on hyvin tehty siellä. Siellä on monta asiaa hyvin tehty siellä hyvässä. Ja siellä kerrotaan, että siellä on laskettu skenaarioita, että tästä rikkipitoisesta rikastusjätästä, niin sitä voi 100% haitta-aineista lähteä. Ja sitten mä kysyn, että mikä on Kuusamon tilanteessa niin se päästö, että jos 100% rikkipitoisesta uraani ja metallipitoisesta, niin rikastusjätästä, niin sitten vapautuu nämä haitta-aineet, niin mitkä on ne pitoisuudet niissä vesistöissä? Ja te olette varmaan laskenut sen, koska se on Rambolin prosessi ollut Hannukaisessa, onkohan ne niin kuin samaa luokkaa kuin mitä nyt tässä on tässä katastrofiskenaariossa kerrottu, vai mahtaisiko ne olla vähän syvyyttä? Kyllä mä voin vähän kovemminkin puhua. Hannukaisessa on kyllä eri lähestymistapa, että molemmissa olen ollut mukana, mutta on eri tavalla lähestetty ja miten voi se tapa, käsittelytapa ei voi samalla tavalla. Onko sama pohjarato? Onko ehdotettu, että yksi muovi sinne ja ehkä betonikimattoa? Ei ole ihan sama pohja. Se sattuu olemaan, että se on Hannukaisen luvassa, mutta tässä on sama pohjarate, mikä tässä. Ja Hannukaisessa siellä lasketaan skenaariosta 100% vapautuu. Miksi ette laske nyt Kuusamolle kanssa? Eikö se ole reilua kerran? No, siis se on, niin kuin sanoin, se on eri tavalla niin kuin lähestetty. Että 100% on tavallaan, ei ole niin kuin todenmukainen. No entäs 10 tai 50? Niin, se on eri tavalla lähestytty. Tässä on lähestytty sillä tavalla, että mitä, se, mitä voidaan päästä. Niin on niin semmoinen päästö, pitoisuus, mikä on niin kuin odotettavissa tai mahdollinen. Ja sitten tässä on oletettu se sulfaatin poisto. Kiitos Jari, tein nyt tämän muita puheenvuoroja. Tämä oli sulkemisen jälkeen, siellä ei ole mitään dataa sulkemisen jälkeen. Nyt lähdetään menemään sille, tulee hänelle ja sitten tuli naapuri. Ja sitten tullaan tänne etupenkkiin. Miia Valkopartinen, sitten on Lehtirilla on monta kertaa käsi pystyssä. Sitten palataan Mikaelle. Täällä on nyt niin monta puheenvuoroa, että jos pitää pitää tulkaa. Mä lähdetään kahdella. Mä olen Säkäri Niemelä ja erikoistunut ympäristöoikeuteen siis asianajan ja mua hieman kiinnostaisi se, minkä takia eri kaivoshankkeiden, joita nyt parhaillaan on vireillä Kuusamossa aika paljon. Näitä yhteisvaikutuksia ei ole missään vaiheessa arvioitu tuossa selostuksessa niin, että siellä olisi tällaista suoranaista arviointiosuutta. Esimerkiksi EU huomioistuu vastaavissa tilanteissa on ehdottomasti sitä edellyttää. Sellaisessa tilanteessa, jos nämä vaikutukset saattavat kohdistua Natura-arvoihin. Espanjasta löytyy esimerkiksi kohtuullisen tuore tapaus, jossa on katsottu ilman muuta. Yhteisvaikutukset täytyy tällaisessa tilanteessa katsoa. Ja sitten tämä yhteisvaikutus oli on silleenkin tärkeä, että pystytään hahmottamaan, mille muiden toimialoille tulevaisuudessa Kuusamossa riittää alueellisia resursseja, jos tiedämme, että millä tavoin nämä kaikki eri kaivoshankkeet, jotka tällä hetkellä on vireillä, siis varautumisista lähtien.
mahdollisesti rajoittaa sitä tulevaa alueiden käyttöä. Niin tämä yhteisvaikutusarviointi ei ole harkinnanvarainen, vaan ehdoton tämmöinen laadukkaan hyvän edellytys. Eli kysyisin, onko tässä takana joku ihan tietoinen harkinta, että se on järjestetty tekemään? Pieni osa näistä, kun tehdään etsitään mallia näitä alueita, niin pienessä osassa siitä tulee sitten kotiluonnoksi kaivos. Eli jos niin kuin, ja on sanonut aikaisemminkin, että mallia etsitään, niin sun etsii niin neuvoa heidän suolasta. Näin, eli se, että kaikki, jotka etsii täällä mallia, se, niin kuin, se on hyvin. Varmasti näin, mistä kaikista ei tule varmasti. Että pitääkö se sitten kansalaiset sen mukaan niin kaikki hallitsevat alueet niin käsittää sillä, että mistä tulisi kaivos, vaikka se todennäköisyys on hyvin huono. Saanko ihan lyhyen täsmentävän kysymyksen tähän esiin, että erinomaisen lyhyen. Mikäli tästä asiasta nousee kysymys, eli se, että missä vaiheessa eri kaivoshankkeet täytyy ottaa yhteisvaikutusvertailu. Tähän tarkoittaa sitä, että siitä tulee eurooppalainen ennakkoratkaisu, joka vaikuttaa lupaprosessiin olevan tavoitteen tai sen aikataulun. Onko tämmöinen riski mahdollisesti mielessä? Kyllä, kokaan. Aika pitkään pitää miettiä. Tämä kestää tämä saulan tämä kuuma tämä. Ja se kysymys, onko tarjoksessa tämä vastaava muissakin kaivoshankkeissa Suomessa, jota on otettu sillä, että kaikki siitä alueelta, ei saa ollut maa mielintäupaa. Onko se, on muissakin tehty näin? Olisi aivan olennainen yksi laulussa. Sitä ei kaikissa tarvitkaan tehdä, mutta silloin, jos se mahdollisesti kohdistuu natura-arvoihin, silloin tämä harkinta on täysin poikkeava muista tilanteista. Kyllä. Saanko vastata? Eli niistä yhteisvaikutuksista, eli samanaikaisesti ei ole tällä samalla alueella varsinainen kaivoshanke niin kuin yva-vaiheessa. Lähellä peräkkäin kuitenkin. Se on, siis yva-ohjelmassakaan ei ole semmoista tunnistettu, sillä ei ole otettu mukaan tähän yvan. Niin, eli silleen se ei ole otettu mukaan. Natura on arvioitu selostuksessa, että kohdistuu niin vaikutuksia, mutta se on mun tekotäkseni lopuksellisessa elyn harkinnan mukaan asia, että tuleeko sinne erilainen natura-arviointeihin. No ei, elyn harkinnan kyllä luottaa. Mulla on ainakin mennyt aivan lailla uskon kyllä pari viikkoa aikaa. Tämä tukee sillä lähetetyllä paperissa kaivospiireissä, sanotte suoraan, että tavoitteena on lukuisia satelliittilouksia ja sitten kaikki tuletaan Malmin keskusrikastoon. Kysymys on tarkoitus on nostaa tämä ainoastaan pohdintaan ja uskon, että ei ole kotiin. Kiitoksia. Mutta sitten oli, ja sen jälkeen tulee tähän naisväkilön puheenvuoron tukemista. Sen jälkeen tämän valkoisen ajan tästä mennään lehtereille. Sitten pelataan takaisin. Puheenjohtaja, esitän kaksi kysymystä perässä tai odotan niitä vastauksia. Yvan sivu 88, viimeinen kappale. Koltjärinkisen rikastus, jota siis se, jossa on paljon arseneja ja uraaneja, alkaa pohjan päällystetään muovikalvo betoniittimattoon rakentajalla, jolloin suotautuminen on minimaalista. Kalvorakenteessa suotautuminen tapahtuu vain, mikäli kalvossa esiintyy reikiä. Huolellisesti suunnatulossa ja asennetussa muovikalvossa voidaan olettaa olevan 2,5-5 reikää per reikä. Lähteenä Hiroa ja Bonaparten tutkimus vuodelta 2001. Kysyisin tässä, että ottaen huomioon 12 hehtaarin altaikolta on 360 reikää, eli käsittääkseni reikää, joista virtaa vettä lähtee paljon suurenemaan, niin voidaanko tätä pohjaa pitää nyt ollenkaan pitävänä?
paremmin. Sitten se toinen kysymys. Se on 355 toiseksi viimeinen kappale. Pölyssä olevien Ugaanisarjan aineiden ei arvioida aiheuttavan mahdollisen sientä muuttumista syömäkelvottomiksi. Asia tullaan varmistamaan toiminnan aikana tehtävällä säteilyvaikutustarkkailulla, jossa analysoidaan muun muassa kaivosalueen ympäristöstä kerättyjä sientien ja marjoja sekä esimerkiksi kaistojen ja koruja. Sitten kalvo- ja betoniisimatto yhteisrakenteissa sen verran, että kun on siinä viitottu tietyissä tutkimuksiin, että jos on luonnollisesti rakennettu ja valvottu rakentaminen, silloin siellä kalvossa on, vaikka se on luonnollisesti rakennettu, siellä on reikä, se on todettu, sitä ei voi välttää. Jos rakennetaan semmoinen allas, jos on pelkkä muovi ja silloin se yksi reik on siinä, se alkaa suurentumaan ja johtaa hyvinkin paljon vesiä. Mutta sen takia tässä, eikä ja yleensäkin, jos on niin kuin oikea rakenne, siinä on niin kuin yhdysrakenne, se on tiivistyskerros alla, bentoniittimatto alle, jolloin sitä, se ei ole pelkästään se muovikallu vaan. Eli se on ehdottoman tiivis ja siinä on sanotaankin, on laskettukin niitä vesimääriä, mitä eri reikämäärillä. Eikö se ole niin, että sen muovikalvon valmistajan määrittelemä ikä on 200-300 vuotta maksimissaan ja niiden metallijätteiden pitää turvassa ikuisesti? Joo, muovikalvon ainakin virallinen käytöikä ei ole yli 300 vuotta, jotain sitä luokkaa. Mitä sen jälkeen tapahtuu? Niin sen takia sinne pitääkin olla mineraalinen tiivistyskerros alapuolella, jos on ikuinen. Eli se on ehdottoman tärkeää, että se on yhdysrakenne. Se ei ole pelkästään sitä muovia tai semmoista keinotekoista materiaalia, mikä ei kestä. No, tämä on se syy, miksi Hannukaisessa lasketaan, että 50 tai 100% siitä jätteestä voi vuotaa. No, ne on lähinnä sitä, ne on otettu nämä 50-100% on semmoisia vertailuarvoja, tiedetään sen vaikutuksen. Se on vaikutuksen. Selvä, kiitoksia. Mennään eteenpäin. Mä voin vielä vastata siihen marjoihin ja sieniin, että me ollaan analysoitu jo näitä marjoja ja sieniä niiden radioaktiivisia aineiden pitoisuuksia tässä perustilan selvityksessä. Ja toki sitten, jos kaivos avataan, niin päästöjä se analysoidaan jatkuvasti, sekä pölypäästöjä että vesipäästöjä, että voidaan jo ennakoivasti huomata, jos sitä jotain pääsee. Ja myös jatkossa tullaan, jos toimitaan alkaa, niin analysoimaan hallinnoja siihen. Haluaisin kysyä, missä vaiheessa edellinen kaivoksen kiinniössä havaitaan, että aineita riittää. Sen laatuisin tietää sen, kun kaivos on perustettu, sen jälkeen tämä ei pysäytä mikään enää. Se on täysin varmaa siihen näin näkyvillä. Voitte sanoa, että tiedä, että ihmisiä syökkäntäisiin niin monta puheenvuoroa, että nyt lähtee marssijärjestyksessä, eli on otetaan sitten tämä ruskeapaitainen etupenkki, tämä valkopaitainen eri, ja sitten on lehterilaukka, retkustus pitkään. Sen jälkeen tullaan vetaan ja ollaan sitten tässä lähteessä. Tässä aluksi sanottiin, että YVAssa arvioidaan hankkeen toteuttamista vaihtoehtoja ja ympäristövaikutuksia ja sillä tavalla, että vaihtoehtoja voidaan vertaa. Ja kuitenkin tässä YVAssa näitä vaihtoehtoja, tai siis näitä laskelmia on tehty, niin on monessa paikassa aika epäselvästi ilmaistu, että mikä siinä on se, niin se päätuote. Onko siinä sitten se rikaste, valitusprosessi vai joku halkko tuosta? Mikä teillä on se valittu prosessi? Sitä ei tule sieltä selvästi koko ajan esille, että tämä on yksi kysymys. Joo, se on avoin kysymys, siitä ei ole vielä päätetty. Mutta täytyyhän, kun lukee YVAa, niin pitää tietää, että mistä vaikutuksesta seuraa mikäkin vaikutus. Ei se voi olla vielä tarkkaan. Minä kommentoisin tähän, että se on
dynamiikka ja kullanviuksoksi, se on 500 000 kiloa vuodessa ja näkyy syömällä suuromuutus tai alainen, ja tätä ei ole ollenkaan pitänyt huomioon. Tämä on aika merkittävä tekijä. Alkuvaiheessa puhuitte, että uraani kerätään, viedään pois, tai jos tehdään ilmaisu, mutta joka tapauksessa se huomioitiin, se kerättiin, otettiin talteen, joka oli huomattavasti parempi vaihtoehto kuin se jätteeksi. Missä vaiheessa tämä on poistettu suunnitelmista ja jätetty unohduksiin? Se on yksi kysymys. Se viimeinen on, että etenkin nyt kun tuli tämä, että mietitään tämä uutta päiväskirjaa, eli uusi rajaus, niin Jyvässä piti olla, sitähän niin koko ajan lykättiin jotenkin aikaa sinne, että tuleeko tämä uuden tai vanhan päiväskirjaa mukaisesti, mutta sekään ei voi tässä selväksi. Viimeinen on, että meidän ennakolta on ollut Suomen lainsäädön mukaisesti. Se on just nämä viranomaiset, jotka päättää sen, minkä lainsäädön mukaan se tehdään. Koska hakemus kumman mukaan tehty hakemus? Se siellä on voimassa olevat vanhan kaivoslain mukaiset kaivospiirit, mutta tuo laajennus tullaan tekemään sitten uudellaan. Mä en näy siitä uudelleen. Anteeksi, mä en toista kysymystä. Kysyä, että onko tarpeeksi otettu huomioon se, kuinka läheltä Tuomas Vuo on
ja sen yhteydessä olevaa Venäjän puolella olevaa Paanajärven kansallispuistoa. Näitä puistoja yhdessä on haettu maailman perintöluetteloon. Niitä pidetään todella arvokkaina. Onko tarpeeksi otettu huomioon, ettei ne millään tavalla saa? Tämähän on lähinnä otettu nimenomaan näissä vesistövaikutuksissa huomioon ja niitä tarkasteltu. Ulkoministeriöllä on, ympäristöministeriöllä on toimitettu vesistöosuudesta venäjänkielinen ja englanninkielinen osuus, ja ne toimitetaan Venäjälle. Uutin tulee käymään täällä. Kiitos puheenjohtaja. Siitä on hyvä sitä, että tässä oikeasti on kiinnittänyt huomiota eniten siihen, että nämä vesistövaikutukset varmasti on ne kaikkein tärkeimmät. Totuushan on se, että täällä sataa vettä enemmän kuin haittaa, ja se tuottaa monenlaisia ongelmia. Paitsi että se bitumiitti auttaa ja niin sanotun rikastushiekka auttaa, joka on kyllä hienompaa, niin kuin sanottiin, kuin hiekkaa. Ja sillä on reikiä, mutta huolestuttaa se, että täällä sataa niin paljon, että haittuu paljon vähemmän. Eli se tarkoittaa sitä, että kun jokainen niin jättää veneen vaikka rannalle ja sieltä tulemaan tappi pohjassa, niin se on muutama viikon päästä se veneen täys. Tämä ihan sama vertaus on mun mielestä sopiva myös siihen rikastushiekkaan, bitumiitti auttaa sen, että kuvitellaan olevan ikään kuin suljettu systeemi, jota ei lirahtele eikä lurahtele yli. Sama ilmiö on myös näissä tulevesialtaissa, sama ilmiö myös näissä muissa prosessivesialtaissa. Minkälaisella sademääräarvioinnilla näitä laskelmia on tehty, koska siitä on näyttö, että ne laskelmat vettää enemmän tai vähemmän siellä kuin täällä. Ja toinen juttu on se, että vaikka tässä hyvässä sanotaan, että riskejä on paljon, että on tätä arviointisanaa tulee tosi monessa asiassa. Arvioidaan, että siitä on sellainen riski, ja arvioidaan sitä ja arvioidaan sitä ja tätä. Niin sitten kuitenkin sanotaan, että hankkeen toteuttamisessa muun muassa, että arviointimenettelyssä ei ole tullut esiin vaikutuksia, jotka voisivat estää kaivoksen yhteiskunnallisen toteuttamiskelpoon. Ei niitä ole tullut esille, jos ei niitä ole tutkittu. Matkailijoilta, mitä mieltä ne on tästä. Ja sitten se vain 244 hengen vastaan, niin sehän osoitti, että sitä vastaan ollaan. Eli miksi sitä ei ole tässä yhteenvedossa huomioitu? Ei sille ole mitään sosiaalista lupaa. Karkeita ne laskelmat, mutta on otettu huomioon sitten sateiset ja kuivat vuodet ynnä muut. Nyt tämä vesitaso on rakennettu niin, että hulevedet eli puhtaammat vedet johdetaan erikseen ja niitä johdetaan vesistön prosessivesien ulkopuolelta. Eli silloin se rasitus siihen prosessivesiin ja se mahdollinen riski siinä on huomattavasti pienempi. Vaikka sataisi paljon, niin siitä ei ole suurta merkitystä tämän prosessijärjestelmän kannalta, ja se on hyvin turvallinen. Vesi voidaan juoksuttaa sitten enemmän, koska ne on puhtaampia ja niitä pystytään käsittelemään. Mutta tämä on tietysti tarkennettavaa tässä, kun suunnitelmat tarkentuvat kaivosyhtiöt. Tietää, minkälainen prosessi heillä on tarkemmin, minkälaiset vesimäärät siellä pyörii, vaikka heillä on kyllä olemassa olevia kaivoksia, josta ne tietää, niin vesimäärät ainakin suuret piirtein tähän skaalattuvat, tähän hankkeeseen skaalattuvat. Mutta se tarkentuu myöhemmin ja tietysti mistä tämä on vesistö ja vesitasojen asia. Selvä, kiitoksia. Mä vastasin paljon tuolla. Antaa mitoitukseen näin, että jos niitä ei ole mitoitettu tarpeeksi isoksi, niin kaikki näkee, että mitä se tulee maksaa yhtiölle. Eli ne pitää mitoittaa sillä, että 100 tai 1000 vuosisadan säteilee, eikä se ole pelkästään keskiarvo, vaan se voi niin kuin sinä vuonna kun sataa paljon, niin
se voi sakaa niin syksyllä paljon, niin se pitää sen mukaan mitoittaa. Se on tuota, noin, paljon että tehdään sitten tarpeeksi isoiksi. Maho. Ne kuuluu lupa-asiaan, ei tässä ole laissa ajatusta. On niin monta puheenvuoroa pyydetty. Aiko, sanotaan toiseen tähän yhteiskunnalliseen hyväksyntää. Sitä mä kysyt näin. Meidän toimitusjohtaja Cel oli täällä siitä on kuukausi sitten näin, niin nyt tästä pohjoismaisesta demokratiasta näin, että nyt sitten käsitellään otetaan nämä kaikki menetelmät näillä, mitä voidaan tehdä ja katsoa, että ratkaisut. Ja sitten sen jälkeen, kun nämä kaikki on selvitetty, niin sitten annetaan se, tota, kun me vaan tehdään tätä valtuuttoa. Kaikki nämä, kun tämä on se, kun me ollaan tarvittu sosiaalinen toimintaan. Ei me tänne voida kukaan niin väkisin. Hyvä, että tuntuu. Sinne yläkertaan tuota, me voi ottaa myöskin kannanton muistutuksen mielipiteen on yhtä arvokkaita. Se oli minun itseni keräämä lista ja tuota, jos joku jäänyt pois, niin pahoittelen, mutta laittakaa ihmeessä muistutusmeili. Se on ihan sama arvoinen kuin lausunto. Joo, no ei tämä, se on tietenkin tätä virankoja on tietenkin suurin kohdalla. Ei ole virankoja. Koko ajan puhutaan vesikymmentä. Sitä ei ole mitään pikkuja. Sitten tämä pohjavesi, tämä hyvä. Onko karttaa, missä on nämä ruka-alueen kumpuosi? On just tämä rajoista. Ei ole vaikutusta, oli rampolin. Niin sillä ei ole pohjavesin vaikutusta. viranomaisten tekemien pohjavesialueiden karttojen perusteella, niin, niin tämä ei olisi pohjavesialue. Seuraava kysymys. Ajattelin, että teillä olisi äsken tehty,
physical financial condition of mine. Sorry. I can't hear you. Type of mining's the financial situation. Oh, the financial situation is the year end can't be reported, but we had about $5 million Australian dollars in the bank plus receivables. And it hasn't decreased towards year end. No debt. Your major stakeholders want you to resign and also Finnish representatives of the company. Why so? You have major vote in 7th of February, early February. Who will leave your company? The major shareholder who has asked for that meeting on the 7th of February is the shareholder that's been with the company since it started. Yes, but they want you to resign. And your colleagues, they want you to resign. It's from a board is how a company is steered. So whether they need me on the board or not, that's up to the shareholder. Yes, but according to your stock prices and also this inner situation in your company, it doesn't look that you are responsible actor in your company, and your company is not working responsible way in Finland, and also you are causing toxic problems in Svartliden mining in Sweden. Like I said, the question about the meeting on the 7th of February, it's like it's all in all other companies, the shareholders may decide upon who sits on the board. That's the question. Okay, thank you very much. Ja sitten yläkertaan suomalaisen käsittelyyn. Voimme tulla johtopäätökseen, että kunta ei ole Suomessa senttiäkään yhteisöveroon kyseisessä hankkeessa. Ja silloin ympäristökeskus kielsi sen soranoton, tai sen maa-ainesluvan perusteena oli just tämä tärkeä pohjavesialue. Siinä mielessä tämä on hyvä kysymys. Miten? Se ei sillä ilmene tuota hyvässä mitenkään. Mä nyt katsoin, että sivulla 163 siellä löytyy ne pohjavesialueen päättäjät, rajaukset ja sitten hanka-alue siellä Sivakkaharjun alueella. Se on erillään sitä pohjavesialueesta ja meidän pohjavesiasiantuntijan mukaan siinä on epätodennäköinen, että siinä on yhteys sen toiminta-alueen ja pohjavesialueen välillä. Sen perusteella ollaan todettu, että vaikutukset ovat epätodennäköisiä. Ei ole virtaus sinne pohjavesialueella päin. Tässä kun näitä pohjavesialueille suuntautuvia kaivostoimintia tulee, niin nyt lähdetään tulemaan alakertaan sille, että mikä oli Hirvenpitten käsipystyssä sitten olevan sinä ja sitten tuon Petäjä, millä on aikataulu jo pikkasen ylittynyt, mutta ainakin kolme kysymystä mennään eteenpäin. Ja mikä on yksi kysymys? Kiitos puheenjohtaja. Tämä rukaus Tupakkaharjuun, niin tehdään, olette hakemassa laajoja valtauksia olla Jaurasesta Kantojoelle ja Kantojärvelle saakka ja sitten varteen. Ja haluatte kaivata juuri näillä alueilla, missä on vesistöjä, pohjavesiä, pohjavesijänteitä, jotka menee Pitkäjärveä. Ja Rukan Sivakkaharjussa muuten, tässä ei yhtä Rukan, mistä Rukakeskus, Rukan matkailukeskus ottaa Joomaveteessä ja alueen kylät. Siellä on GTK-datan mukaan uraanin keskipitoisuus 0,12%, joka on ydinenergialain mukaan sen uraanimalmion rajan yli.
niin, niin te katsotte sille alueelle sopii avolouhokset Rukan juomavesi ottamon viereen ja sinne alueelle sopii lisää valtauksia, jonne haluatte tehdä kairauksia uraanivyöhykkeelle. Se on myös GTK-uraanivyöhykke. Ja sitten kun aikaisemmin, että mitenköhän se vaikuttaa Rukan matkailun imakoon ja alueen mökkien imakoon, kun 1,5 kilometriä Rukan koululta on tulossa avolouhos, jonka uraanipitoisuudet on yli ydinenergialain mukaan sen uraanivalvojen raja, GTK-keskipitoisuuden mukaan. Niin, ja sitten ja näistä hyvää asukaskyselyissä, kaikkien vaihtoehtoalueiden selkeä enemmistö ihmiset vastusti kaivoshanketta. Siinä on sosiaalinen viesti teille, että he eivät halua näitä vaihtoehtoalueille tehdä hanketta. Ja myös matkailuyrittäjät vastusti. Niin miten Rampoli voi päätyä johtopäätöksiin, että ei ole merkittäviä vaikutuksia? Asukaskyselyssä ja myös näissä, kun täällä sanottiin metsästysseurat, kalastusseuroja ja vesialueiden omistajia ei kyselty ja kuultu. Tämä on täysin puutteellinen. Minä kyllä ihmettelen Rampolia, että me voisimme tällaiseen päätyä. Tältä ylipuolelta siihen, että siinä vaiheessa kun rupesi pyytää valtaushakemuksesta lausuntoja, niin kyllä otetaan kantaa näin puoleisiin siihen. Ja sitten kyllä me tullaan, mehän ei ole vielä alettu kairaamaan siellä. Näin, ja nyt otetaan nämä asiat huomioon, mitä sanoit. Selvä, sitten. Sitten palaisin sitä, että suurpaatti on joka kairauksessa ollut ongelma, ja teidän suurpaatin kalkkisaostuksessa yläisessä sanotaan, että menetelmän suurpaatin poistotehokkuus on huono. Ja sitten ainakin se suurpaatin lurahtava sinne luontoon. Ja sitten kysyn sitä, että teillä on 722 kuvaa tästä teidän jäteneetuksesta sinisestä verisuurpaatti- ja arsenipoistoon, josta tulee kalsiumveden arsenaattia. Sitten tulee metallikurisakkaa ja kipsiakka. Näitä ei ole missään niitä määriä, paljon niitä tulee. Luin, että se, ne säilytään siellä rikasehjelkan altaissa, mutta kaavakuvassa 7-18 mittaa nuolia ei ole kiiretty. Ja sitten myös se, että meillä ainakin edellisessä työpaikassa oli yhteinen saavutti ja tehtiin analyysiä koko ajan. Kysyisin, miten niitä metallisakkoja, kuka siellä käy katsomassa nämä päivittävät, syntyykö niitä sakkoja ja syntyykö sitten, miten sitä tarkastellaan silmämääräisesti, onko se pH-mittausta, onko teillä oma latra, miten niitä analyysiä, kaikki on jätetty pois. Ja sitten se, että tässä kuvassa 17 vedenkäsittelylaitoksesta ei ole putkeehto, se onkin ylikuvaan, niin että ne sitten johdetaan. Ei tässä ole kuvaa, että jos ne ylittävät lupa-arvot, päätetään tuonne pintavaluuskentille joka tapauksessa. And the court agreed that this was not to breach the
The prosecutor did not agree because he thinks this is a matter of principle, and that's why he talks on. Ja alueen imakopuolelta miinus 79,
76% matkailijoiden määrä erittäin kielteisiä 71%, investoinnit miinus 74%, mökki-investoinnit miinus 69% ja koulutusvaikutuksessa on nyt tulevaisuuden miinus 58%. Kaikkein merkittävintä nähtiin, että kaivos on tulee vaikuttamaan arvion mukaan alueen imagon puhtaan matkailutuotteen suosittelun kielteisiä. Tämä ei ole se matkailu, vaan tässä on kaikki muut elintärkeät puolet ja muut. Tämän jälkeen sitten kun kuitenkin yhteenvetona todetaan, että ympäristövaikutusten arvioinnin perusteella merkittäviä vaikutuksia ei ole odotettavissa esimerkiksi matkailuyhtiöiden toimintamahdollisuuksiin, niin tämä on kyllä varmasti ihan aidosti vakavasti otettava tämä huoli tästä mielikuvasta. Matkailutoimialalla ei ole mitään muuta muuta mielikuvaa. On todettu myös, että toimiala tulee olemaan tulevaisuudessa paljon isompi vaikutusta, niin kaikki arvo vaikutustoiminnalle on todettu myös. Kiitos. Meillä on sellainen kysymys, koska kello lähestyy 30, niin on jo vähän esitän kysymyksen. Kuinka laaja alue on kyseessä, kun katsotaan kaikkia näitä Dragon Miningin kaivoshankealueet, jotka ovat eri vaiheissa, eli mukaan lukien varaukset, valtaukset, tutkimusvat, niin edelleen. Ja sitten haluaisin kysyä, että onko teillä myös antaa vastaus siihen, että kuinka paljon alueita on erilaisten valtausvaraushankkeiden alla kokonaisuudessaan Kuusamossa, ja mikä tämä on suurin piirtein pinta-alaltaan Kuusamon pinta-alasta. Ja tähän liittyy näihin elinkeinojen vaikutusten arviointiin. Niin onko teillä käsitystä, että kuinka laajaa maa- ja metsä tai kuinka montaa maa- ja metsätilaa koskee nämä teidän kaikki varaus- ja valtaus- ja kaivoshankealueet, ja sitten myös yhteensä herää kysymys, että mitä kaikkea tämä tarkoittaa, kun lasketaan yhteen kaikkien kaivosyhtiöiden alueen. Eri vaiheissa olevat valmiestetavuvat maalaisuudet näkyvät, löytyy kyllä yhteisrajoilta sivuilta, että myös avion vaiheessa olevat ja myönnetyt sekä taisissa olevat alueet. En osaa suoraan sanoa tällä hetkellä, minkä verran alueet. Monta sattaa hehtaaria. Varmaan ELY-johtajakin aikaisemmin tietää. Voisin kuvitella, että hiukan kävely muuten kuin pelkästään tämä Suomen aluetta. Varmaan on jonkin verran näkemys koko Kuusamon aluetta ihan hyvin. Takuvatelyjohtajahan on tällä hetkellä alussa. Kiitoksia. Yleensä ottaen valmiitsisaluvista tai valtauksista lainmukaisista johtaa noin alle promille, minkä se kaivospiirin perustamiseen, ja vaan osa kaivospiireistä johtaa tarkoittaa. Eli vaikka alue on laaja ja se on äärimmäisen pieni kohdalla, niin se ei koskaan tule jatkamaan. Tämä on kuitenkin todennäköistä, silti se on mahdollista. Hyvä, kiitoksia kaikille. Teillä on tullut erittäin paljon mielenkiintoisia ja kiinnittäviä kysymyksiä. Edelleenkin toivon, että myöskin laitatte niitä paperille ja niitä muistuksia.